Syksy etenee kovaa vauhtia, lokakuun 12. päivä. Oikein, mitenkä sanotaan, avoinen näkymä näin City Market Turtolan pihalla. Kaikilla ei ole autoa. Bussilla tänne on turha tulla. Sama juttu asunnottomuuden kanssa. Jotkut ovat niin sokaistuneita siitä, että heillä on asunto, että he eivät tajua, että on myös olemassa ihmisiä, joilla ei ole asuntoa. Ei auta, vaikka pantaisiin silmälasit päähän, aivan samoin kuin kerrottaisiin, että tämä on tilanne kokoomuksessa, demareissa, vasemmistoliitossa, perussuomalaisissa. Ei ole asunnottomien asianajajia. Seppo Lehto käytettävissä, tamperelainen asunnoton humanisti. Ottakaa yhteyttä, antakaa tukenne uurnilla. Olen käytettävissä omalta listaltani äärimmäisen oikeassa.